Oi, teki oman maan. No, jos ei muuten saa maaleja tehtyä. Jao, jäähyllys samaan. Niin rupes paineistaa Kingsi heti. Paska. Ei saa kiekko pois. Niinku ihan älytöntä pyöritystä. Miten ei mene? Mitä? Miten pääsee läpi? Sieltä vielä väsynyt pelaaja tulee vaan. No huhhuh. Nyt on kyllä ihan älytöntä pyöritystä. Ne haluu tehdä sen maali. Siellä menis Kutserovi. Ei. On kyllä hätää kärsimässä. Kiva, kun toi vaihtuu toi näppäin, kelle syöttää tossa. Ei pysty enää tuota torjukko ihan vapaasti taas siteetty sen pelaa. Miten mä saan ottaa katkaistua, kun mä näen, että se meinaa syödä tässä. Aako ei me syötä perille, minne haluais. No, semmonen sitten. Kyllä ei ole yhtään niin hyvää peliä kuin mitä äsken oli Dallas. Ei onko se vaan nyt vaikeampi vastustaja sitten? Kings.
by Gensel. The Bolts carry it along the wall. Here's a chance, and there's the save. The Kings take it along the wing. Oh, big time hit along the wall, and this is why I'm glad I'm up here in a suit, Cheryl. And I'm right there. En mä niinku pääse edes oikeesti vetämään. Oi, teki oman maan. No, jos ei muuten saa maaleja tehtyä. Tietysti No, laita sitten pitkää, kun ei mene sinne syöttöperin. Getting closer to the halfway point of this frame. Los Angeles has been the better team these last few minutes and could be poised to add to that one goal lead. The Kings take possession here inside the offensive zone. Wins that one clean. Everyone's ready for the puck. They know they're attacking now with a tired group that they're playing against. A little bumping around, but still maintains possession. The Bolts have it now. Carries it in. Big play. Ei niinku. On niin väsyneitäkin nää pelaajat koko ajan. Ja sit käy tämmösiä. Ois voinut kyllä pitää koni väsynyt pelaaja. Ja ihan väsynyt taas. En mä niinku pääse hyökkäämään oikeesti yhtään. Ei nää kerkeä näihin kiekkoihin, kun on niin väsynyt. Ylivoima puolustus ihan loppu. Ja siis aloituksia ei näitä vastaan saanut. Niin kumma ylivoima täällä. Kopitar's recognizing they're still short-handed here as they get ready for the face-off. Los
Los Angeles wins the draw here in the offensive zone. Shot! Gets a pad on it! What a stop by Vasilevsky! In the game of hockey, you know that your opponent is told to attack and drive the net and really get in the eyes of the tender. And for the goaltender, it's really important when there's a lot of traffic in front to make sure they have their eyes. So it's out battling, out working your opponent for those sight lines. Katsokko Eksan luistelu. Impressive job of making that save. The Bolts have played in their own end. This is a poor power play, James. You have to find your way to execute. You can't execute if you can't get in. And man, is the crowd ever frustrated. Jocelyn for the puck and it's knocked away. But Ferrier's got it along the wing. Vittu, kun se ottaa väärää pelaajaa, kun tämä koita. On vaikeeta. Welcome back, everybody. You know you weren't going to miss this third period. Sabalski, Pounder, ready to bring in the action. Third period action is now underway. Let's go. Well, with two periods played, Pounder, your thoughts? The Bolts need to change their mindset in the third period and kind of flip the switch to attack mentality. This game is still close, many thanks to their goaltender. And now they got to find a way to generate some offense. When you're trailing, you got to take some risks. You have to beat your defenders, and you got to find a way to get through the middle of the ice. And when you get the chance, you got to convert. Radish is stick handling in his own zone. Coming to the front of the net, and he had an answer with that save. Right through center and into the offensive zone. And they keep the pressure on. Good save. Quick feed to Doughty. Oh, break out the ice packs. He lays out to block that shot. Ow. Picked up along the wall by Byfield. If you can put a couple of these shifts together, you have your opponent on their heels, but you have to find a way to convert and drive the net. What a steal in his own end. Point's going to play it against the half wall. Angles it over to Atkinson. He got all ei, one. Olisi pitänyt vettä. He's off. Ja omaa pelaajaa. Ei vittu, mitään sähmästä. No ei koko ajan niin kimpussa, että siellä menis. No sieltä. Huhhuh. Ollut kyllä niin yhtä päätä tää peli. Onko Fifoja tullut pelailtu? No siis, mä ajattelin, että mä kokeilen sitä uutta Fifaa. Tässä joku päivä täytyy kokeilla. Mulla on toi EA Play, niin sen kautta pääsee kokeilla. Kyllä mä sille vähän se on sitä FIFA 24 pelaa. Siellä ois, mutta Onko siellä kuoli pelaajat? Ei, kun mä ajoitan noin niin huonosti. You can feel the energy in the building right now in this tight game. The pressure is on. You have to find a way to embrace it at this moment. Looking to make something happen in the offensive zone. Ehkä joku vetäkää sen siitä. Ja en mä saa sitä oikeesti. Siellä menis. Aloitusta ees. No niin. Laitetaan ykkönen. Ei kauan aika. Melkein ois voinut ottaa taktisen aika lisää. Ehkä ei nyt ihan niin hikinen peli ole kuitenkin. Tositoo. Ja ei, kun se voittaa aloituksen aina.
Ihan sama mitä teet tuossa aloituksen, silti ne voit. Ja sit menis se. Ei kun mä sähdän. No, hyvä tossa päästä vetää, kun todetaan niin kuin muu. Oi voi. Tääkin menee jatkoon. Ja saman tien tullaan ottaa pois ja ajetaan, mutta kumo on tolleen okei. Okay. Oi. Ja siellä olisi. Ja ei kun venyy torjumaan. Sun puolustus nyt. Ei! Mä päästän tolleen ihan vapaasti. Ota se kiekko nyt ihan oikeesti. Joo, no otetaan aloitus. Ihan loppu kentällistä. Ei, miksi sä syötät, kun... Ei. Niinku oikeesti siis. Ei tee. Ja tekee. Semmonen perusveto vaan tosta ja menee. Itse saa miettiä ja kikkailla tässä. No. Oli kyllä huono. Vähän liikaakin kikkailla. Koitin vipaata, mutta ei. No ei. Tyyli päästäkään siihen tai jotain.